left me this away. She left me here all alone. I slept and cried on my own desire. Takkikin repesi ja muut lähti tukkaa päästä. Ja... Mun isäni lähti, kun mä olin 6-vuotias. Isä ei sitten koskaan tullutkaan tänne. Todettiin, että oma yritys. Mikä tahansa mesta, niin laitettiin ihan uuteen uskoon. Meni ikkunoita hotellihuoneista rikki, kun fänit tuli sisään. Ja ei pysty keittämään kahvia, kun ei lämpiin liede. Me tiedettiin, että me ollaan tekemässä jotain uutta, mutta pioneeri. Ja kukaan ei voi sanoa, onko ensi vuonna vielä töitä tai jotain.